Ei, älä, ai, ei, ai. Jyrki Punaisesta Rististä, terve. Mitäs täällä tapahtuu oikein? En tiedä, toi tappaa, se oli päälluttu. Tämähän on niinku Hitchcockin linna. Niin, no, ei. Odotas mä katon vähän noita sun silmiä tossa. Pulssi tuntuu. Odotas hei, katsotaas tossa vähän. Istuudapas siihen. Mikä se lintu oli? Se oli joku harakka. On sua apulaisia tulossa. Mä en näe mitään. Mä tilasin sellaisen. Se on varma, että se lintu on kuollut. Juu, ei sit oo enää mitään vaaraa.